No niin, ja nyt mennään takas. Me ollaan nyt kerätty ihan sairasti materiaalia ja kaikkea tarpeellista, niin nyt lähdetään takas poikien luo areenalle. Ei, mistä sä vitsi mikä tonttu, se tulee mun perässä, mä en näe mitään lekin. Nyt ollaan takas täällä. Ootteko te siellä valmiina jo ottamassa vastaan turpiin sieltä tyypiltä? Mä oon keskellä merta. Hei, mitä te teette? Mikä tää kolo on? Oota, älkää nyt yhtään siitä vaikka. Hetkonen, mikä tää kolo on? Älkää nyt yhtään siitä välittääkö. Hei, miksi tälle soihtuja? Oota, mä täytän tän montu, että yksi jää tonne. Yritätkö saada jonkun tänne näin? Tuherta siellä mun mielestä on. Mä oon täällä minäkin. Koitetaan nyt vaan tota noin, älä täytä sitä vaan, koitetaan tehdä beissi tänne näin. Hei, mäkin oon täällä! Älä nyt jätä mua tänne. Älä kerro vielä. Siis, joo. Älä nyt. Nyt sä tietää, että mä toivottavasti kerron. No joo, ootko valmiina tappaa se? Hiirulainen tuli toisesta. Noni, nytkö se bossi aika? Mut me voidaan mennä se piiloon sitten, jos on ovi hopeinen, niin. No, joo, se on kyllä ihan totta. Otetaan silleen, no, niin, että mä otan screenshotit tosta päivältä, mutta mä en tiedä mihin mun kannattais mennä piiloon hetkeksi, jos mä... Hei, screenshot time, te vaan juoksette pakoa sitä. Se on hyvä, kun porukka tappelee ja sit on just semmonen kaikilla ovi hopeinen. Käijät, hei, pysähtykää, mun pitää saada screenshotit. Se on silleen, but first, let me take a selfie. No niin, ootteks te valmiina? Kauan odotettu taistelu, me tehdään se yöaikaa, no niin. Summonaa se, Tuerte. Can do it. Oh my god, nyt se tulee! Woohoo! Mikä voi summonaa toisen, jos mä haluan. I feel cold. Et summonaa toisen. Teettekö te niitä monta? Et pistä toista, et todellakaan pistä toista. Nyt lähtee heavy rockki. Ei summonaa! Oh my god! Ei, laitat sä oikeesti kaksi niitä. Nyt niitä on kaksi. Ei, mistä sä kaksi niitä? Vitsi mikä tonttu, se tulee mun perässä, mä en näe mitään lekin. Herra jumala, se on iso! What? Oh my god, se on ihan jäätävä! Ne summonas kaks niitä! Mitäs no hei, mä tuon täältä siemeniä. Mä tuon siemeniä, niin mä tuon vielä kolmas. Tyypit legit, mitä tää on? Tappakaa ne nopeesti! Sentään tää bossi toimii kunnolla, eikä niinku viimeks meni. Polttakaa ne roviolla. Hei, eiks meidän pitänyt tehdä niitä juttuja, että me poltetaan ne roviolla? Polttakaa, se on puuta. Me voidaan tehdä se. Wow, mitä se tekee? Wow! Mä oon tää manalla piilossa. Myyrä meni piiloon. Oh my god, vitsi tää on kyllä jännittävää, herran jumala. Yrittää tappaa mua tää manalla. Okei, kyllä toi yks vähän teleporttailee kyllä nyt. Antaa sen olla omia. Ei. Ai, Pepeke, kuolen tänne. Skopi ottaa vaan screenshotteja täällä. No saikähän koko ajan, kun toi valaistus näyttää välillä siltä, että tän veneen... Okei, nyt ne rakastelee. Ne yrittää tappaa mua, mutta tää manalta. Aa, niin joo, totta. Joo, mä oon pitää nyt tätä keskellä, niin on ikätä! Hui! Se on hyvä, kun ne ei saa tehty sinne juuri eikä sinne maanalle. Se on muuten hyvä, että sä oot siellä maanalla. Ampukaa. Jörgen, ammu. Ammu, Jörgen, ammu. Liikkeitä. Mun lagaa nää, niin en mä tiedä. Mulle ei tullu mitään damagea näy, että mä edes annan noin. Ei mullekaan ole. Mulle vaan seisoo paikallaan ja... Hei, mä menen ottaa noista screenshotteja nyt. Mä otan sen lentojutun. Joo, tuu tänne maanalle piiloon vaan. Oli pakko. Kattokaa niitä, kun ne ihan etsii ihan huolella meitä, ei ne niinku löydä meitä mistään. Ne jahtaa mua täällä maanalla. Tappakaa ne! Oi, koittakaa pysyä elossa nyt! Ampukaa niitä vaan tulinuolilla, ne saadaan ne. Ota siitä! Tullut tulinuoli, mä tipun jonkin koloon! Ei, tää on tää teidän kolo. Ei, tää on hyvä paikka. Okei, mä voisin tulla sinne. Mä ehkä skippaan tonne. Tää nyt multa loppuu kohta normiarvet. Mä koitan heittää sun lisää, mulla on lisää niitä. Joo, mä oon sun takana suoraan. Okei, joo, mä huomaan.
ammutkin. Okay. Oi että, no ei kyllä huomaa meitä onneksi. Niitä ei kyllä kiinnosta yhtään. Mä heitän sulle noita arveja tohon. Mä heitin 40 tähden. Tohon. Mä otin. Se on hyvä, kun noi ei hyökkää meihin. Aika sairaan kova. Pipa, mitä sä teet? Mitä sä kellekin veitsellä siellä vedät? Pipa, nevää! Vetiksi 2000 damakea? Meni pistää tuossa. Mitä sä teet siellä, okay. Bro? Hyvästi vene, mä en juokse. Pistää alle niitä pitu notskeet. Palaisin. Pistäkää joku. Joo, pitäisikö oikeesti polttaa nää roviolla, oisko mitään? Not good. Ei niitä ei oo täällä. Niitä yksi lähti. Miina lähtee kävelee. Ne lopetti, niin meni moti. Niille meni mikä moti. Menee? Tulkaa nyt takasi. Lähtikö ne? Nyt on hyvä aika ampua niitä. Joo, kannattaa kyllä pikkasen aikaa tässä nyt vetelee niitä turpi, koska... Oi, 22 HP! Okei, ei hyvä. Koita pysy elossa. Toinen lähti oikeesti kävelemään vaan. Siis lähtikö se, niin ottiko se lopputili? Se on tuon rannalla. Mitä? Se on lähtenyt. Se lähti karkuun. Legit. Mitä tuolla yhdellä meni motiin? Ja siellä tulee shamaani. Siis lähtikö se kokonaan? Ei se oikeesti, legit lähti. Se istuu takas. Eikö? Ei. Mä katon sitä tällä hetkellä. No nyt se tulee. Kattokaa. Ampukaa sitä päähän. 37. Ei, oi vitsi, se otti damakeen multa. Okei, nyt mun pitää taas kerran korjaa boviin. Taas pitää mennä korjaa boviin. Oi, toi on paha. Koita nyt fiksas. Entäs toi kaveri tuolla vähän kauempana? Pitäisikö sitä vähän kattoa? Vartaan nyt eka tää yks tästä pois alta. Mä menen rakentaa ton nuotion tonne. Okei, nuotio. Mä en pysty. Mun loppu kivet. Siihen keskelle ei pysty rakentaa. Pysy sulla pitää rakentaa vaan reunoilla. Okei, mä sain sen tohon noin. Keskelle melkein. Toinenkin on tullut takas. Missä se on? Oi, sieltä se tulee. Oi jumakaute. 17 hetti veti multa. Niin, mut mä ammun tuota tyyppi, joka tuolla, no en minä tiedä. Mä mulla loppu nuolet, mä tein lisää, niin ei mulla hirveesti puuta. Hän kerää sitä puuta, tostahan sitä puuta. Tossahan on iso puun kaveri, joka tapasin. Se on peississä, löytyy kyllä puuta ihan hökkäristä. Mä rikon täällä puita. Added core woodia ja woodia. Miltäköhän olisi tuntuu, jos me niinku kaadetaan puita toinen täällä? Toinen on ihan lovi, mä näin näin. Juu, se kuoli. Mitä kuoliko? Tuo, toinen vielä puolen väli HP. Ooo, hyvä pojat. Oi, se räjähti. Tuo takaisinpäin, tuo tokapossa. Miten te saitte siltä luuttia? Aimiin, mitä tarvitaan. Missä se toi? Se on tuolla se toinen. No niin, käydään hakee se. Vielä viimeinen. Okei, noi lentää kyllä tosi kova vauhtia. Onks ne jotain köynöksiä? Mitäköhän noi on? Juuria. Oi samperi ku... No niin, ampukaa se. Vaikka se on vedessä, sillä mitään väliä. Okei, nyt meidän viereen tulee noit juuria. Ampukaa ne. Loppuu noille. Joo, ton lähelle ei kyllä pysty millään menee. Ui. Okei, mun loppuu stamina ihan koko ajan. Ei tässä oo mitään järkeä. Käytä Ector. Mikä Ector? Ei, mulla on mennyt se jo. Voiks joku käyttää sen munkaan? Tuoreita laita. Ei oi. Pistäpä. Ei mulla vaan ite käytin sen jo. Mäkin käytin jo. Voi vitsi, kaikki te tontut tuotte käytin. Me saadaan sen, ihan justiinsa. Let's go. Siellä se vaan chillailee. Hei, kannata ehkä ampua sitä. Sillä on helttiä vielä, mutta... Koetaan antaa sen kuolla niinku tähän rannikolle. Eikä petteen. Oi vitsi, mä vaistin, tein niin liikkeitä. Koodiskoppi item shopissa näin toimii. Mulla ei enää kuin 40 patia. Mä ajattelin, että tässä on mä kuoli. Eikä. Mä ajattelin, että tässä on vähän okei, nyt tulee turpi. Nyt meidän koti menee. Ei me portaali muuten menee, hei ihan just. Mä lähden vetää täältä, se tuho meidän portaali. Ei me korjatkaa se. Älkää nyt menkö sinne kotia, kun... Tai portaali. Pois sieltä kämpi. Pois sieltä kämpiltä, Niklas. Mä oon korjaamassa portaali. Okei. Ai, nyt tuli turpiin. Nyt ei oo enää paljon HP:t. Ei oo enää paljon HP:t, mut koittaa saada se tänne rannikolle. Hei, älkää tappako sitä vielä tossa. Pois tästä. Koitetaan tuoda se tänne näin. Ei se lootit muuten tippuu sinne. Toka se tänne. Ei, se on aika matalaa siinä. No joo, mutta tota silti niinku just in case. Yes, me saatiin se. Oh my god. Pitäisikö heiltä vielä toinen? Joo, mä voin tuua. Ei oteta enää yhtään. Laitetaan vielä yks. Mä tuon. Pää tuli, avain tuli. Tarviiko se mitään muuta? Trolli hyökkää. Trolli hyökkää? Mistä se trolli tulee? Nyt tuli? Just kun me ollaan päästy yhdestä eroon, niin se ei, täällä on toinenkin trolli. Niitä on kaks. Mitä? Kaks trollia? Mitä ihmettä?
Oh my god, tappakaa se trolli. Tää on paljon näitä oikein on. Tää on ihan kaksi bossa. Mä menen maan alle piiloon, adios. Adios. Ait, I'm a head out. No onneks tää on vähän helppo toi Elder. Joo, näin ei oo kyllä yhtään kivoja, must say. Noniin, eka kuoli. Hyvä, hyvä, koita saa se trollista ne jutut. Herra jumala, toi pää tuli. Lähti pois. Miksi mä sain näin paljon swamp keytä? Mulla oli joku 10 sellaista varmaan. Ai, no sillä mä enemmän pelaajia, niin sitä enemmän saa droppiakin. Noista bosseista. Okay, joo. Mutta ei, me voidaan ottaa nyt se pää sinne kiveen kiinni. Joo, mulla on yksi pää. Mennään heittää. Mitäs siitä saa? Siitä saa semmosen kyvyn, että kun sä laitat sen, niin onko se nyt 5 minuuttia, niin kaadat puut nopeammin. No, ai kun niin, se oli se. Ja käydään hän laittaa se pää kiinni. Katsokaa toi Valheim. Oi, aika pelottavan näköne. Teiks mä olin vetänyt se turpaa heti jo nyt? Joku läski äijä tää bossi. Se on joku, se on joku jeesus. Joku läski. Joku draakonikin jo täällä. No niin, laitetaan se kakkospossi kiinni. Kaikki vaan potkii tässä ilmassa. Pusrada! Okei, me ollaan nyt spawnilla. Me aiotaan pistää Elderin pää tohon seinään. Nyt saat luvan. Pistä se. You do it. Noniin, siinä se on. Me aktivoidaan se. Me saadaan supervoimia! Ja tällä saa hakattua puuta nopeammin. Ai että kyllä. Kärryt esiin. No niin, kärryt esiin. Mennäänkö taas kaata puut? Mennään. Totta kai. Oi ei. No, ainakin me ollaan saatu se tässä jaksossa, että se oli kyllä aikamoinen haaste. Toi olisi ollut yksi aika mielenkiintoista, mutta kun me oltiin possessa ja jengi oli siellä spawnin alla, niin se oli aika hyvä. Saatiin sen niin kuin huomioon kokonaan ja pystyttiin rökittää sitä. Mutta aika pitkään siinä meni, että me saatiin tapettua. No niitä oli kaksi. No joo, no niitä oli kaksi. Tai no, aika monella iskulla. Aika muutamalla. Okei, mä kaadoin kokonaisen hehtarin, että nää saa tulla kaataa tästä. Herran jumala on kummut mä kaadoin tässä. Hei kaverit, tietääks mulla tuli muuten yksi hyvä idea, mitä me voitais nyt tehdä seuraavaksi. Tää on ihan pikkuvaiva, nyt kun me kerätään puuta. Niin tehdään semmonen pieni kävelysilta, mut se ei tosi paksu, me päästään niinku tänne näin. Rannikolle, suoraan. Oisko mitään? Ei mä käytin sen vahingos! Ai mä sain sen, yes! Hyvä. Mä vahingos painan, mut ei haittaa kaikilla on sen, niin sille mitään väliä. No hei, voiks joku ottaa kaikki mun puut, niin mä käyn tota noin keräämässä sillä väliin. Tohon mä jätän kaikki puut. Ois kompe. Ottakaa mun puut tosta. Puut lähti ilmaan. What? Sinne lähti jeesusmaisesti ilmaan. No, ne on tos puulla. Mä en tuks ottaa ne maasta. Mä käyn kaataa puita tosta vieressä metsässä, mut voiks joku tuoda kuokan tai se jutu, että me voidaan spawnaa niitä lisää. Jörge, tuu hakkaa puita, kun me saadaan one shotilla. One shot! Tuleeko se servusilti olemaan sama? Onneks se kuka tulee mukaan tekee sillan tonne toiseen päähän. Tästä mäkin vaan. Tuosta mereyrittää tästä tonne. Tästä vaan. Me ei ite varmaan tästä enempää vittu pelottaa. Joo. Herran moni lähtee, mikä juttu tää nyt on? Yhtäkkiä kaikki haluu lähtee. Vittu saatana maanantai, onks se maanantai? On. Mitäs sitten kun se on maanantai? Kello 10, ihan liikaa. Tätä ennenkin valvon näkyy kahteen, että niin pelataan vielä. Tänään on sitten ei jaksa. I don't know what you want. Let's have